Hei, käydään läpi hyviä avauksia avaussiirtojen osalta. Karokan puolustus on nyt aiheena ja Karokan puolustus lähtee E4-C6 siirroilla. Karokan puolustus ei ole ihan kaikkein yleisimpiä avauksia, mutta on kuitenkin hyviin avauksiin kuuluva. Karokan puolustuksen idea on pelata sotilas sillä tavalla, että saadaan pelattua D5 seuraavaksi ja sillä tavalla keskustaan hyökätään. Tällä saadaan epäsymmetriaa heti aikaa ja mielenkiintoista peliä. Valkea vastaa, niin kuin yleensä kannattaa, että otetaan lisää tilaa keskeltä, jos kerran musta antaa näin pelata. Musta pelaa D5 ja nyt vaihtoehtoja on useita, mitä valkea nyt voi pelata. Kaikkein yleisin on pelata ratsu C3 ja katsoa, mitä musta tekee, ja musta yleensä vaihtaa tänne ja sitten pyrkii kehittämään aika nopeasti lähetin sotilasketjun ulkopuolelle pelaamaan E6 ratsut D7, F6, lähetti ehkä E7 tai D6 ja sitten linnoitus. Valkea puolestaan pelaa monesti ratsu F3, lähetti riippuen vähän tilanteesta, niin joko C4, D3 tai E2. Ja sitten lyhyt linna, tai joskus mennään joissain muunnelmissa myös pitkään linnaa. Tässä on monia vaihtoehtoja, joten ei tämän videon puitteissa pystytä niihin menemään, jos esitellään perusideoita. Sitten on mahdollista pelata myös E5, josta tulee suljetumpaa peliä, tai sitten vaihto tänne D5, josta tulee sitten omanlaista peliä myös. Neljänneksi yleisin siirto ratsu D2 on vähän samanlainen kuin ratsu C3, mutta siinä on omat nyanssinsa sitten, että minkä takia ratsu pelataan D2. Tässä ihan perusideat, että miten Karokan puolustus muodostuu.